päässyt. Flag pelaa pallon Hollandille. Davis, Mattila lähtee haastamaan, pääsee. Ja pääseekin korille ja laittaa hatun naulaan sille. Kyllä, loistavaa, loistavaa. Hieno suoritus Nikolla. Siellä oli väylä korille asti vapaana ja Niko näytti myös vähän ponnistusvoimaansa siinä, että Niko nousee kyllä ihan iloisesti lattiasta. Sinä itsekin tulit aika hyvällä jalalla tuohon kolmanteen neljännekseen ja paukautit hatun naulaan sinne yhdessä tilanteessa. Onko se flunssan peruja? Oh, joo, vähän itsekin ihmettelin, että mitä nyt tuli tehtyä. Että en tiedä, flunssaa vissiin sitten useamminkin.